No, jos haluaa vaikuttaa asioihin, niin se on ihan ilman muuta niin kuin tämmöinen aitiopaikka, missä voi vaikuttaa ja päätöksen tekee, suoraan päätöksentekoon voi vaikuttaa sitä kautta. No, eihän kukaan hoida sun asioita paremmin kuin sä itse. Sä tiedät, miten ne pitää järjestää ja on hyviä ajatuksia, ideoita siitä, että mihin näitä meidän yhteisiä asioita pitäisi lähteä viemään, niin se on mentävä itse tekemään ja toteuttamaan, niin silloin se asia menee oikein. Kuntavaaliehdokkaaksi kannattaa lähteä, että saa omaan kuntaan semmoisia edustajia, jotka ymmärtää, mitä yrittäminen on. Eli yrittäjä taustalla niin osaa myös auttaa muita yrittäjiä. No, itse asiassa ehdottomasti tärkeimpänä kunnan tehtävänä näen sen, että yrittäjyydelle pitää luoda toimiedellytykset ja kunnassa elinvoiman säilyminen on ne tärkeimmät kunnan tehtävät. Ehdottomasti näin. No, tällä hetkellä sitä taida tietää oikein kukaan, mutta parin vuoden päästä tilanne muuttuu tämän. Jos me nyt saadaan tämä sote-uudistus ja hallintouudistus maaliin, niin sen jälkeen kunnan selkeästi tärkein tehtävä on elinvoimatehtävä. Ja mun mielestä se tarkoittaa sitä, että kunnan pitää huolehtia siitä, että yrityksillä on hyvä toimia, pidättäytyä omasta yritystoiminnasta ja muutenkin olla poissa jaloista, mutta järjestää ne puitteet kuntoon sillä tavalla, että yritysten on hyvä toimia, silloin me pärjätään kaikki. Tärkeimmät tehtävät on varmasti semmoinen, että luoda yrittäjäverkostoa, olla yhteistyötä yrittäjien kanssa, pitää niin kuin yllä mahdollisuuksia tilojen suhteen ja kaikkeen mahdollisen ympäristön suhteen, että yrittäjät pystyy toimimaan.